englantilaista apple crumble-leivosta. Ja opitaan englantilaisesta ruokakulttuurista. Apple crumble keksittiin Englannissa toisen maailmansodan aikaan korvaamaan hienommat omenapiirakat, koska niihin ei ollut aineksia. Apple on englanniksi omena ja crumble tarkoittaa murentaa. Sisälle tulee pehmeitä pilkottuja omenia ja päälle tulee sokerista, jauhosta ja voista tehty muruseos. Syksy on täydellinen aika tehdä apple crumble-leivosta, sillä siihen tulee omenaa ja kanelia. Ja nehän ovat syksyn herkkuja. Mennäänkö kokeilemaan? Joo! Otetaan esille tarvikkeet. Ei tarvita muuta kuin jauhoja, Fariinisokeria, voita, kanelia kaurahiutaleita, ja omenia. lisäksi otetaan vuoka, Leikkuulauta, veitsi 2 kulhoa, ja haarukka. Seuraavaksi punnitaan omenat. Niitä tarvitaan noin 600 grammaa riippuen vuon koosta. Leikataan pois siemenkota. Sitten pilkotaan omenat pieniksi paloiksi. Laitetaan omenat kulhoon ja lisätään sekaan 2 teelusikkaa kanelia ja 1 ruokalusikka sokeria. Jätetään se maustumaan. Samalla tehdään muruseos. Punnitse 110 grammaa voita ja 175 grammaa jauhoja. Lisää 110 grammaa fariinisokeria. Ja yhdistä ne näin. Uunin pitäisi olla 190 astetta. Kaada omenat vuokaan ja tasoita haarukalla. Sitten kaada muruseos päälle. Tasoita haarukalla ja ripottele päälle kaurahiutaleita. Paista uunin keskitasolla. Ja sitten laitetaan ajastimeen 35 minuuttia. Usein ajatellaan, että englantilainen ruoka on pahaa. Ensimmäisen ja toisen maailmansodan jälkeen britit olivat tottuneet syömään halpaa ruokaa, esimerkiksi keittoja. Kylmässä ilmastossa on vaikea kasvattaa mausteita, ja pitkä aika sitten mausteita oli vaikea kuljettaa Englantiin, joten ruoka kehittyi ilman niitä. Tiesitkö, että 84% briteistä juovat päivittäin teetä? Syksyllä teen kanssa britit syövät apple crumble-leivoksen lisäksi banafi pie, banana toffee piirakka, custard tart, kermatorttu ja bread and butter pudding, leipä ja voivuoka. Englantilainen aamiainen, eli English breakfast, on myös todella kuuluisa. Muita kuuluisia englantilaisia ruokia ovat fish and chips, eli kala ja ranskikset, toad in a hole, eli rupikonna kolossa, ja shepherd's pie, eli paimenen piirakka. Tuoksuupa täällä hyvältä! Leivos on varmaankin valmis! Mennäänkö katsomaan? Joo! Leivoksen voi ottaa uunista, kun omenat ovat pehmeitä ja päällinen on kullanruskea.
Apple crumble-leivosta kannattaa syödä vaniljajäätelön kanssa. Enjoy! What's next? And then look at me and I'll be like, You do that. got my phone ringing? Yes. Joo. Jaa! Yes. Siigailee. Laita uuni 190 asteelle. Syksy on täydellinen aika tehdä omena crumb. Englantilainen aamiainen, eli English. Apua. Ja bread and butter Apple crumble leivasta kannattaa syödä omena. Apple crumble leivasta kannattaa syödä. What is this? What is this? Okay, yellow, we have so much Jalla. space. Paimenen piirakka. And Lotta's calling me. Mennäänkö tekemään? Oh, ew, that was